Moi kaikki! Eli Full Petty täällä. Eli kuten vissiin otsikosta näkee, että mulla on vaihtopetsiä Vulvierille. Eli ei muille. Tämä voi ihan mä vaihtaisi ehkä muille. Sitten näitä. Mutta nyt heti ensimmäisenä on Vulvierille. Eli siitä Cocker Spanielista. Koska se sanoi, että se on vielä vapaa, niin mä ajattelin, että mä haluaisin sen. Ja sit mä halusin sen ja mä lähetin sille viestin, että saatin sen. Keräilen täältä niitä petsiä. Ja nyt tuolta latkosta. Siinä oli pari tavaraa päällä, koska mulla ei vielä erikseen. Mä kerään nyt. Mut joo, eli voidaan aloittaa. Eli eka on tämmönen. Ei ole LPS. Täällä on siis magneetti ja täällä ei ole siis LPS hyväkuntoinen. Oletaisin tuonne noin. Sitten tämmönen. Täälläkään ei ole LPS ja täälläkin on sinne magneetti. Eli tääkin on hyväkuntoinen. Sitten on tämmönen husky. Täällä on tossa tommonen viiva, jonka sä vois. Täällä on LPS, tuollakin on sinistä. Ja reikä, hyväkuntoinen. Paitsi tossa nenässä on siis kulmaa. Tossa. Nyt tuolla telkkarissa tulee Evemo, joten joo. Ja sitten on tämmönen Bambi. Täällä on LPS, täällä on hyväkuntoinen. Mutta on vain niille muille, jos mä siis vaihan niitä muiden kanssa. Mut sitten on tämmönen näätä. No, mikä tän nyt pois siitä? Tämmönen, täällä on reikä ja ei ole LPS. Tää on tommonen joku piste. Ja tämmönen hyväkuntoinen. Tän voisi ottaa vähän kauemmas, niin sit nää mahtuis tähän. Ja sitten on tämmönen pupu. Täällä ei oo LPS. Täällä on silmämagneetti. Hyvä kuntoinen, tässä on vaan nokassa kulmaa. Ja tuolla on pari dekaa. Eli tuohon. Sitten on tämmöinen fretti. Mä sanoin ehkä tätä nähdäksi tätä, mutta se on fretti siis, kuten tämäkin. Ei täällä on, siis ei ole LPS. Ja täällä on reikä. Eli tämmönen todella hyväkuntoinen, mutta tuossa nenässä on vieläkin lumaa. Apua. Aika monella on nenässä kulmaa. Eli täälläkin oli vähän nenässä kulmaa, mutta ei kuin paljon. Tuo on tämmönen possu. Täällä on LPS. Reikä. Eli täällä on kärsässä kulmaa. Vähän tossa päällä. Sitten on tämmöinen, täällä on LPS ja reikä, eli tämmönen chihuahua. Todella kuntoinen. Eli tässä nää oli. Eli Vulviers päättää eka. Paitsi mä en ehkä vaiha kuitenkaan muille. Koska mä haluan niin, sä saat valita nyt 4, 3 tai 2. Niin paljon sä nyt haluut. Sä voit ottaa vaikka ton ja ton. Jos nyt niin huvittaa, mutta sä saat ottaa 4-3, eli 3-4 tai no 1-4. Ja niin. Mut joo. Eli toivottavasti käypäs, moikka!